ei. Mistä se voisi johtua? No, se on paljon helpompaa kun media nostaa kun asia, niin sitten nopeasti reagoida julkisessa puheessa. Esimerkiksi erityisesti oppositio hyödyntää sitten kyselytunnilla median aiheita. Media nostaa kun epäkohden ja sitten oppositio kysyy, mitä hallitus aikoo tehdä tälle asialle. Tai sitten, jos joku hallituksen hanke saa negatiivista julkisuutta, niin sitten oppositio ehkä voi kääntää veistä haavassa sitten julkisuudessa ja ottaa sen saman asian uudestaan esille, mutta sitten taas tämä päätöksenteko on hidasta ja sitten tämä valiokuntien niin kuin asialistakin muodostuu sitten jo sitten hallituksen esitystä valmisteltaessa ministeriössä jo paljon aiemmin ja sitten meidän ei välttämättä siellä sitten ihan niin paljon nostaa asioita esille, kun sitten taas eduskunnassa media ehkä enemmän kiinnittää huomiota eduskuntakeskustelua ja sitten se on niin kuin jo myöhäistä siinä vaiheessa. Että se on tosi iso kynnys lähteä siellä valiokunnassa avaamaan niitä esityksiä sitten enää siinä vaiheessa. Laura Huhtasaari, miltä nämä tutkimustulokset kuulostavat? Joo, niin kuin mä keskustelin vähän aikaisemminkin, että sitä väitöskirjaa on vielä julkaistu, mutta mä itse ajattelin, että onko kansanedustajat tiedostanut aina, mitkä vaikuttimet siellä taustalla on, mitkä oikeasti vaikuttaa siihen omaan päätöksentekoon. Että kyllä mä itse hyödynnän mediaa esimerkiksi tutkivan journalismin osalta, että kun on joku journalisti, joka todella tietää jostakin asiasta, niin sillä perusteella pystyn katsomaan, että kenet asiantuntijan minä haluaisin valiokuntaa kuultavaksi tästä asiasta. Ja sitten joskus valiokunnalla ei ole ollut aina tietoa asiasta. Ja myöhemmin jostakin mediasta on pulpahtanut joku parempi tieto tai totuus esille siitä asiasta. Että kyllä se kyllä medialla on todella paljon vaikutusta. Mutta sitten mitä tulee tähän täysistunnon kyselytuntiin, niin sehän on näytös, niin kuin itsekin sanoit. Ja siinä niin kuin se ei ole merkityksetöntä missään nimessä. Mutta kyllähän siellä niin kuin hämmennytään ja ollaan pöyristyneitä ja oppositio kääntää. Ja sitten hallitus taas vähän parhain päin selittelee, että et siinä mielessä se on semmoista keskustelua, mikä on tarkoitus sitten viestiä. Ja sitten se toivotaan, että se nousisi mediaan, että olen nyt sanonut näin ja minä olisin halunnut tämän asian tehdä näin. Että se on sellaista viestimistä ulospäin. Ja mitä tulee toimittajia poliitikkoihin tai mediaan ja poliitikkoihin, niin mehän tarvitsemme toisiamme, mutta me emme ole toisiamme varten. Hmm. Että me olemme kuitenkin sitä yleisöä varten ja kansaa varten. Eero Heinäluoma, onko se sillä tavalla, että täysistunnossa ollaan pöyristyneitä ja toisten raiveleissa kiinni ja sitten siellä kabineteissa taputellaan selkää? No tietenkin se täysistunto on julkinen paikka, jossa esitetään se kanta ja kyllähän Suomessa onneksi meillä paremmin kuin muualla, niin kansanedustajat kuitenkin pystyvät sitten kahvilassa keskustelemaan ja vähän hymyilemäänkin. Täysistunnossa ollaan enemmän totisia ja kahvilassa sitten hymyillään. Mutta ei se sitä tarkoita, etteikö se mitä sanota istunnossa ole vakava mielipide, mutta sitten toisinpäin niin, että ihmiset kuitenkin pärjäävät toistensa kanssa ja eivät siis pane henkilösuhteita poikki, vaikka asioista oltaisiin toista mieltä. Uskotko, että kansanedustajat on rehellisiä, kun he sanovat, että mediajutut eivät vaikuta sinne varsinaiseen päätöksentekoon sinne suljettujen ovien taakse? En epäile kansanedustajien rehellisyyttä, enkä epäile myöskään tutkimuksen tuloksia, mutta sanoisin oman kokemuksen kautta, varsinkin kun olen vapaa sanomaan, niin että kyllä se median vaikutus siihen päätöksentekoon on suurempi kuin että se vaikuttaisi vain julkisiin puheenvuoroihin. Ja se, miten media esittelee asiat, kyllä se luo myös ministereille paineen. Ja kun sehän, miksi media on tärkeä, niin se johtuu siitä, että ihmiset saavat kuitenkin valtaosin tietonsa uutisvälineistä. Ja jos kansalaiset on jotain mieltä, se vaikuttaa heidän äänestämiseen. Tälläkin hetkellä meillä on valiokunnassa pöydällä tämä hallituksen esitys tästä pörssiomistusten piilottamisen mahdollista. Se ei ole edennyt eduskunnassa sen takia, että siinä on julkinen keskustelu. Hallitus parhaillaan miettii, että uskaltaako se viedä lävitse päivähoitomaksujen korotusta. Ja sekin liittyy julkiseen keskusteluun. Esimerkkejä vaikka kuinka paljon, että kyllä se mitä sanotaan, millä annetaan aikaa, ne vaikuttaa. Ensin mediassa on semmoinen hätä maahanmuuttajien pakolaisten suuresta määrästä, sitten vaaditaan kiristyksiä. Hallitus lähtee kiristämään. Sitten Helsingin Sanomat tekee ison jutun siitä, miten irakilainen turvapaikanhakija uhataan palauttaa Irakiin. Ja sitten alkaa vaatimus, että tämä on liian kovaa, pitää löysätä. Eli laidasta laitaa veivataan. En sanoisi ihan niinkään, mutta siis kyllä sillä, miten media sen asian esittelee, se antaa aseita niille, jotka alun perinkin oli sillä kannalla, että pitää kiristää vaikkapa turvapaikkapolitiikkaa. Ja sitten taas niille, kun tulee uusi uutinen, että tässä on kiinimielistä hätää, niin sitten niille, jotka alun perinkin oli sitä mieltä, että ei pitäisi kiristää, niin
Kyllä sitä, siis mihin saa olla sama mielipide, mutta voimaisen esittämiseen on suurempi, jos sinä annat sille paljon palstotilaa. Ja Laura Huhtasaari, kuinka paljon sinä laskelmoit omia ulostuloja? Aika nopeasti pystyy luettelemaan moniakin kohuja, joita sinä olet esittänyt, kantoja evoluutiosta, jotka on herättänyt kohua ihmisoikeuksista. Viime viikonloppuna taisit väläyttää, että häpeä rangaistus pitäisi saada rikoslakiin. Kuinka paljon sinä etukäteen laskelmoit näitä ulostuloja? No mä en ole laskelmoinut yhtään. Se evoluution keskustelu oli tämmöinen niin kuin kaveri, niin kuin omalla seinällä tämmöinen kaverin välinen käytävä keskustelu, mutta kyllä se Facebook-kommenttiosiossa. Mutta kyllä mä niin kuin, siis seisun sen takana, että mä olen kristitty, minulla on tämä maailmankatsomus, että en minä nyt kavereiden kanssa kyllä juttelen ihan omana itsenäni, omana persoonana. Ja kyllähän tietysti päättäjillä on kasvot ja päättäjä on persoona ja pistää itsensä likoon ja mä hyväksyn sen, että tähän kuuluu se. Ja eikä mä oon sieltä avoin ihminen, että mä voin kertoa, mitä mieltä mä olen ja asioista. Että se ei ole sinänsä ongelma. En mä ole kyllä laskelmoin yhtään ulostuloa, niin. Ja mutta ajattelen sellaisia niin kuin tavallaan edellytyksiä, että pysyy politiikassa näkyvillä ja ihmisten mielissä. No, mä oon ehkä persoonaltani sellainen, että mä oon aina otan tiukasti kantaa ja tykkään keskustelusta. Ja kyllähän poliitikon tehtävä on tehdä politiikkakin mielenkiintoiseksi, niin kuin julkista mielipidettä, ottaa siihen kantaa. Pidän keskustelusta, tykkään olla. Mutta en ole yhtään ulostuloa, niin kyllä laskelmoinut. Että on itse asiassa vähän hämmentynyt, että se on ollut niin. Niin kuin kiinnostavaa sitten nämä mun omat mielipiteeni. Ja sitten tämä pedofiilien nettirekisteri, mikä on, siis sehän on häpeärangaistus, koska se on julkinen, niin Yhdysvalloissa käytössä, niin sitähän minä jo viime kesänä Perussuomalaiset aika paljon valittaa tätä mediakohtelua, mutta toisaalta voiko ajatella niin, että itse asiassa saatte aika paljon näkyvyyttä näiden erilaisten kohujen avulla. Niin, sitä on, että millaista näkevyyttä ja millaisen otsikon toimittaja valitsee, millaisen näkökulman, että me voidaan ajatella niin kuin samasta ihmisestä hyvin niin kuin erilainen näkökulma siihen asiaan. Että ajatellaan, että kun joku häviää juoksukilpailuun, niin otsikko voi olla, että hän jaksoi pisimpään. Että millä tavalla se valitaan, niin varmasti siinä on sitten, koska olet siinä persoonalla ja jokainen haluaa tulla kuulluksi ja ymmärretyksi juuri sellaisenaan, kun on sen tarkoittanut, niin mä luulen, että siinä ne asiat tulee ristiriidat. Ja sitten tietenkin, jos on tämmöinen arvokonservatiivi ja kansallismielinen, niin sitten jos media on itse aromaaltaan kovin liberaalia kolumneissa ja pääkirjoituksissaan tuo sellaisia näkökulmia koko ajan esille, niin kyllähän siinä sitten some aika paljon ilmoittaa, että olen tästä asiasta eri mieltä. Sillä voi siis ottaa kantaa paljon enemmän, että somehan on muuttanut paljon. Se on selvää, että poliitikot käyttävät tai ainakin yrittävät käyttää mediaa hyväkseen niin perussuomalaiset kuin varmasti myöskin demarit. Mutta tässä mediayhteistyössä on jotain sääntöjä, joitain joko kirjoitettuja tai kirjoittamattomia sääntöjä. Sinä selvitit niitä tutkimuksessa. Joo, tutkin tällaista kolmikantaista valmistelua, jossa siis hallitus ja työmarkkinajärjestöt valmistelee päätöksiä ja haastattelin näitä päättäjiä, jotka osallistuu tällaisiin näihin kolmikantaisiin työryhmiin. Ja siinä selvisi sitten, että on tällaisia osittain kirjoittamattomia sääntöjä, miten julkisuudessa päättäjät saa toimia, että työryhmien jäsenet saa toimia julkisuudessa. Esimerkiksi, että nämä työryhmissä käydyt keskustelut on luottamuksellisia, niistä ei saisi puhua, ja sitten asiakirjat on myös luottamuksellisia. Ja sitten toisaalta myös tällainen, että niin kuin ministereiltä ei tarvita julkisia kannanottoja kolmikantaisen valmistelun aikana. Että sitten jos se lähtee niin julkisuuteen se keskustelu, niin se vaikeuttaa sitä sopimista ja kompromissin tekemistä. Eero Heinäluoma, onko sinulla luottotoimittaja, jolle sinä vinkkaat jonkun aiheesta, kun haluat saada sen mediaa esiin? Ei ole. Tietysti mun rooli sattumasta syystä yleisestikin ottaen on tänä päivänä paljon vähäisempi, koska hoidan kuitenkin rajoittua asiaa. Eli eduskunnan tarkastusvaliokuntaa ja sitten olen valtionvaroissa ulkoasiainvaliokunnassa varajäsen. Mulla ei ole sellaisia vastuuta, jotka edellyttäisi aktiivista tiedottamista. Se on puolueiden johtajien, puolueiden tiedottajien, eduskuntaryhmän johto. He joutuu miettimään, että vuodetaanko siellä medialle tarkoituksellisesti juttuja kesken valmistelu, vaikka ei saisi? Kyllä niinkin tapahtuu. Ja useinhan on niin, että se nyt voi suurin piirtein kokeneempi henkilö voi jo vähän päätellä, että mistä päin tulee, koska sillä tietysti joskus on vuodet tulee vaan siitä, että ollaan vähän hölösuisia. Kyllä sitäkin tapahtuu, mutta sitten joskus voi olla, että joku haluaa estää jonkun asian päätöksenteon ja kertoo sen keskeneräisenä.
Ja hallituksen sisältähän se on aika helppo nähdä, että kun hallituksen valmistelusta kerrotaan, niin sehän tulee hallituksen sisältä ja sitä nyt voi suurin piirtein päätellä, että onko tämä vastenmielinen asia keskustalle vai kokoomukselle vai onko perussuomalaisilla hankaluuksia. Tai sitten kyllä sitäkin tapahtuu, että halutaan, että minäpäs nyt ehdin ottaa nämä ensimmäiset pisteet tästä asiasta kertomalla, että tämmöinen on tulossa. Ja sitten pääministeri pitää näitä kurinpitopuheita aika ajoin vähän pääministerin persoonasta, riippuen kuinka usein pitää. Lipponen vähän rähteli useammin ja ehkä nykyinen pääministeri sitten vähän harvemmin, en tiedä kun en ole paikalla. Median vaikutuksesta politiikkaa on siis puhetta lauantaina, kun väitöskirjasi tarkastetaan. Kiitos tästä keskustelusta. Kiitoksia. Ja nyt se on